Shomajagi! Pareena numero 2 Angelos Margaratidis. Antti Neuvonen jäi viime kauden jälkeen. Bernardinelli, upea nosto sinne takaviistoon jo. Sieltä löytyy Shomajagi, joka viimeistelee Vaajakosken 1-0 johtoon. Olipahan paikka viimeistellä 2-0 ja Vaajakoski 2-kullinen tarjoilu Kotaselle, joka löytää. Tarjoilee Salmiselle Jäppinen ja Margaratidis. Levitys Jahagille, saako jalan vapaaksi, kääntää vielä oikealle Jahagi! Vaajakoski 3-2 johtoon! Shomajagi iskee illan toisen osumansa. Olipahan kyllä boksiin, Torppo katkoo, Liimatainen Vaajakosken ja Pepon välillä päättynyt.